Kertoa teille, mitä tapahtuu mun kuoleman jälkeen. Siinä vasta seikkailu. Tietysti ei se ole täysin varmaa, että tapahtumat menee täsmälleen näin, mutta ne menee jotakuinkin prikuuleen näin. Yeah. Kun mä kerran kuulen, sammuu pulssi kaulaltain. Kun mä kerran kuolen, kerää pullot haudaltain. Vaan en taida hautaan mennäkään. Kas alla mullan maaten ruumis suotta näivettyy. Yllä mullan hautapaaden pinta päivettyy. Heinä sirkkaan soitto sentäs soi. Kun mä sitten lähden, kukko kiekuu aikaiseen. Kun mä lähden, lentää jälleen sielu taivaiseen. Lähtölaukaus kuuluu helvettiin. Minut laitetaan uurnaan, kun kuolen. Sen sijaan, että haudataan multien unholaan. Minut laitetaan uurnaan. Kun mä kerron, kun en kertois kokonaan. Uurnamatkaa jatkaa Halkilaajan kotomaan. Martikaisen hoiviin toviksi jää. Martikainen mieron miesi tuhkaa lapioi. Rinnallansa kaunokieli kiitos virsi soi. Tuhka uhkaa jäädä etelään. Vaan onnen kantamoinen toinen Martikainen on. Laulumiestä ymmärtää ja ottaa komennon. Saamelaisten huomaan jännes jää. Aina siihen saakka kunnes monien monituisten toinen toistaan ihmeellisempien kommellusten kautta päätyy Kouvolaan. Tuli sentään ja laivalla Baltiaan, lopulta Gruusiaan, eli nykyisen Georgiaan. Kun kuolen sen sijaan, että haudataan multien unholaan, minut laitetaan uurnaan. Ei tarvitse taputtaa enää. Seuraava, se oli vaan naula siihen arkkuun, joka ei ole naula uurnaan.